No niin, täytyy tässä illanratoksi tehdä vähän kotitehtäviä. Niin, kuitti tossahan on. Pitää irrotella nää vitun pinnavoltit. Tästä näkyy vähän. Tästä räjähtäneestä kannesta. Niin tota noin. Valmistella tätä hommaa. Pikkusen niikun luomista varten. Eli irrotella nää pinnapultit ja laittaa tohon uuteen kanteen. Tälleen ne lähtee hienosti irti, mä sitten liimaan ne kiinni. Sitten mun täytyy tietystikin, no tän nyt olisi pamahtanut, tästä täytyy noikin muuten poistaa. Ja kaikki tietysti pakoputken, mutta mulla on kyllä kaikki tiivisteet ja kaikki. Tässä on nyt sitten sellainen kansi, missä olisi vähän kireämmät venttiilijouset. Jos mulla kävikin niin perkele, että se osu siellä, siis ne ei vaan pysynyt jouset mukana, koska kun mä purin sen kannen, ne jouset tuntui niin vitun löysiltä. Että olisiko ne saatana, ne ei kestä tuota rajuin nostoa kovin montaa 1000 kilometriä. Tota noin, niin tässä on nyt sitten vähän tällaiset, pitäisi olla vahvemmat jouset. Tästä tulee uuteen juttuun kansi. Siihen täytyy tietystikin sitten, mistä tää sitten on? Vittu, just kävi suihkus. Tietysti pakeliitti täytyy sovittaa uusiksi. Katsoa parasta, että mikä on suunnilleen, niin kuin, että edes nämä avarrettu, kun mä oon avartanut nämä, että se on nyt, ja sitten tämä täytyy sovittaa tänne hyvin ja vinguttaa sopivaksi. Katsoa sopivin kurkku, kun näissäkin nämä reijät on vähän miten sattuu erilaisissa, ettei ole niin iso homma, että saa sovitettua kanavat kohdalleen. Nyt mun tuli öljyä käteen. Ja sitten, mitäs siinä sitten? Muuta kuin otetaan paketti, mistä löytyy racing-sylinteri, ja en tiedä näkyykö, mutta vittu kyllä on kiiltävää, mutta tällainen multa hävisi tänään. Niin hävisi. Kokonaan. En vielä löytänyt, tai enkä mä rupea etsiäkään sieltä satana kampikammiosta sitä öljypohjasta. Minä laitan uuden. Kyllä mulla näitä riittää. Että tää on niin jämäkkää sovitus, että ei oo mikään ihme, että ja tää helma on saatana ohut ja tää on viiste niin pieni, että on vittumainen laittaa tänne renkaat. Vittumainen, mikä tässä nyt on vittumaista, ei oikeastaan yhtään mitään. Tässä tää ilta menee, tai ilta, tässä me saatana kuin vartti, mutta samalla kun kattelee telkkariin, niin ruuailee noita pinnapultteja irti ja sovittaa niin sitten haen tuolta hiomakoneet sellaisen, millä saan kanavat kohdistettua ja laitan noin pinnapultit valmiiksi ja huomenna pestään se uusi vanha alakerta ja sitten siihen vaan räämästää uudet tavarat kiinni ja vanhat variaattorit ja sytytykset ja se on siinä. Pientä puuhaa vaan, mutta ei mitään ongelmia. Otetaan koffiin. Se muuten puuttuu tästä nyt. Jumalauta. Mikä virhe. No, katsotaan. Pekka Vuotokin lupaa vittu vapuksi jotain saatanan räntää melkein. No, se mitään mua haittaa.